Ja nyt sitten ja morjesta tältä Valamista puhalletusta kohteesta. Tähän kohteeseen laitettiin entisten päälle 25 senttiä ja parhaimpiin kohti sitten, missä oli tuolla matalammassa ne laajennuspäässä, niin se oli 25 senttiä, niin pantiin 30 senttiä. Se on nyt siinä ja tuonne päähän, missä näkyy tuo valo, niin sinne pannaan venttiili, asennetaan sinne, niin ilmastuu paremmin sitten tämä ilma liikkuu. Se on nättiä. Sitten sieltä tosiaan näkyy tuo omenapuun takaa tuo venttiili, pantiin tänne. Lisäksi tänne talon eteläpäätyy, siellä oli jotenkin huono ilmastus oli, niin se raikastaa sitten. Tää tuli kuntoon ja päivä täysi. Seuraavaan paikkaan ensi viikolla. Kiitos.